No morjesta on teille kaikille, se on Glyffi täällä taas ja tervetuloa Hello Neighborin pariin. Tää peli on tällainen hiipimiskauhupeli, jossa meillä on täällä vastapäätä murhanhimoinen naapuri, jonka taloon meidän täytyy jostain syystä hiipiä, ja tää naapuri yrittää tappaa meitä samalla kun me tehdään sitä, joten me ollaan vissi hahmona muutettu vasta tänne uuteen kämppään. Mulla ei mitään idea, mistä me ollaan tultu tai miksi me ollaan tänne tultu, mutta ollaan vähän kuitenkin muutettu tänne ihan vasta. Ja tää peli on tuolta melko keskeneräinen vielä tässä vaiheessa, joten hirveästi tässä ei pitäisi sisältöä olla, mutta kuitenkin sen verran, että tämä pääsee näyttämään teillekin. Ja tosiaan tätä naapuria mainostetaan sillä tavalla, että tämä on älykäs naapuri, joten joka kerta kun me päästään tänne talon sisälle jotakin kautta, niin tämä naapuri oppii sen reitin, mitä me ollaan käytetty. Ja jotenkin blokkaa tai ansottaa sen, että me ei päästä sitä enää toista kertaa käyttämään. Joo, tuota käyväs tervetys meidän naapuria, kun pelin nimi on Hello Neighbor. Ja miksi meidän naapurilla on vuoristorata tuolla talonsa päällä? Mitä ihmettä? Että missä meidän naapuri on? Onko se täällä? Ei tai olla. Me ollaan niin mukavia ihmisiä, että me viemme meidän naapurilta sähköt pois. Koska, miksikäs ei? Avasko naapurista ove? Hello? Oho, sulla on näköjään tullut pikkunen lattiavahinko täällä. Ja sulla on ovikin auki täällä. Hyvä, mahtava homma. Tuota, saisiko vähän lämpöä, kun mulla on melko kylmä? Oho, mä taisin laittaa naapurin lämmöt poissa. No ei kyllä ihmekäs naapuri yrittää tappaa meitä, kun me käyvän laittaisin lämmöt ja sähköt poissa täältä. Mutta missä on meidän naapuri? Ei ilmeisesti missään. Voin mä mennä istumaan tämän naapurin pöntölle ja käyttää sitä. Ton se ainakin kuuli. Ton se ihan varmasti kuuli. Moro, mitä jätkä? Älä seuraa mua. Hei, jätkä, moro, miten menee? Mitä naapuri? Mä oon uusi naapuri, sun ei tarvitse tulla halaamaan mua. Jätkä, hei, miten menee? Tuota, olisiko sulla antaa vähän jauhoja, kun mä halusin leipoa kakkua? Jätkä, stop, pysähy! Täällä on mitään mua! Se heitti mua jollakin vissi ansalla tai jollakin vastaavalla. Mutta miksi mä heräsin just tätä mun sängystä? Mitä ihmettä tässä tapahtui? Väkivaltainen naapuri. Voin mä ehkä soittaa poliisille, että täällä yritetään tappaa mua tai jotain. Minä murtauduin naapurini taloon ja minä melkein kuolin. Voi ei. Voin ottaa taskulla mun tästä. Hetkinen, se oli joo, mä voin väärää nappia. Tuota, jos mä otan puhelimen tästä. Halo! Naapuri! Naapuri! Haloo! Ei, oho! Se soittaa! Soittaa, noni! Haloo! Haloo, puu, kuuluiko? Vastaa jo! Mä soitan sulle, naapuri! Mä tulen sun pihalla, mä soitan sulle, haloo! Ikkuna auki! Mistä mä tiedän tämän mun naapurin puhelinnumero? Nyt aloin miettimään, mistä ja miksi mä tiedän sen? Naapuri! What's up, man? Hei, jätkä! Tää on poliisi! Ovi auki! Jaa, ei oo... Jaa, ei ollutkaan poliisi. Mitä? Okei. Okay. Meillä on näköjään superruumat tullut. No, meidän naapuri taisi kuolla. Se oli aika lyhyt peli se. Vai kuoliko se? Mitä? Meidän naapuri taisi tappaa jonkun. Miten sä teit sen, naapuri? Kerro mullekin. Sä oot pelottava jätkä. Eihän tässä kuulee mitään autoja. Hitto, tätä muuten rasittava ääni, tää heinäsirkko ääni. Voin mä katton te kiikartte läpi. Älä heitä niitä. Voin mä katton te läpi. Joo, naapuri, missä nää oot? Naapuri, missä olet? Miksi mä näen sitä missään? Mielenkiintoista. Otetaan taskulamppua ja lähdetään seikkailemaan tänne naapurin kämppään. Mä hiivin ehkä se tie. Miksi sä oot laittanut karhun raudat tänne? Mitä ihmettä, naapuri? Jotakin rajaa tuohon painoharrasuuteen. Noni. Halo. Oho, moi. Me pois. Pust pois. Naapuri, oho, ikkunasta läpi. Sä oot itse maksattu. Minä en tuota olla korvaamaan sulle. Naapuri, pelataan koripalloa. Mä heitän palloa ja saatat sen vastaan. Okei. Okay. Ota vastaan. No niin. Mitä syöttämistä toi on? Jätkä hei. Jos mä heitän sulle koripallon, niin sä syötät mulle. Eikö niin jätkä? Syötäksä mulle sen pallo vai et? Ilmeisesti et. Selvä homma. Oli aika ok. Okei. No, tuota, naapuri näyttää aina tietoja, kun me tullaan etuovessa sisälle, joten ehkä me vaihdetaan meidän tuloreittiä vaikkapa, en mä tiedä, takas tänne lämmityslaitteen luokse. Mä en tiedä, mikä, jaha, sä oot ansottanut tämän lämmityslaitteen. Aika ikävästi tehty. Miksi mä en voi liikkua? Okei, siinä menee vähän aikaa, jos se laittaa sen ansa. Siinä lähtee aivan kauhia ääni. Tuo naapuri ihan varmasti kuulee tuon äänen. Ei se haittaa. Hiivi. Päästä mut liikkumaan, peli! Seis! Voin mä nostaa muuten näin? Voi. Pystyn mä annostamaan ton naapurin. Jaha, naapuri, mitä jätkä? Jaha! Mä törmäsin seinään ja Nyt kuulen naapurin, nyt kuulen naapurin, nyt minä otan harjaa ja minä häärän sut poissa.
Täällä ei tollasia katella. Minä en yhtään tykkää tollasista naapureista. Nimittäin nyt sä häivyt täältä. Tää on mun koti nyt. Mä otan tän koti itselleni, mutta ennestään mä otan hatun pää. Miten mä laitan hatun pää? Mä haluan ottaa hatun pää. Miten mä laitan sen pää? En oikein mitenkään. No ei mitään. Mut kuule naapuri, mä hakkaan sua täällä luudan varrella, mä näen sut vielä. Ensin mä laitan sun sähköt kiinni. Noin. Sen jälkeen mä... Ai. Oho. Mä voisin kuvitella, että jos mä astusin tällaisen karhun rautaan, niin mulla katkesi jalka, mutta ei ilmeisesti. Mutta mä veikkaan, että se naapuri kuuli tämän, joten pääsinkö minä liikkumaan? Hui, että! Hei naapuri, ota siitä! Ota luudan vartta! Oho! Sä oot sitkeä jätkä, ei niinku mitään vaikutusta! No, pysy siellä! Nyt kun sä seurat mua sieltä meikäläisen takaa, niin mä menen sun kotiin katsomaan, että mitä kaikkea jännää sä oot laittanut tänne mulle nähtäväksi. Koska mä en vielä päässyt kunnolla näkemään sun kotia ja kämppää. Okei, sulla on pikkuinen vesivahinko ja mitä ihmettä tapahtuu? Naapurilla oli aikamoinen vesivahinko, että taitaa olla meneekö homeessa tää talo, veikkaas niin noin paljon vettä siellä lattioilla. Kannattaisko ehkä sulla on kamerat täällä, mutta kannattaisko ehkä tuota naapuri vähän huolehtia paremmin tuosta lattiastasi? Mä veikkaan, että se ei ole kovin hyvä tollasessa kunnossa. Sulla on aika hieno ruohonleikki, pystyn mä ottaa tää? Pyst! Mä oon niin vaan, kun sä jatkat, mä kannan yksin tää ruohonleikkuri. Jos mä rikotan sun ikkunan, niin pääsin mä sisälle. Okei, ikkuna meni rikki, mahtavaa. Jos mä nyt tuun tässä sisälle, niin miten tässä käy? Naapuri! Sä oot aika sottapytty. Sä et näköjään siivo koskaan. Sulla on näköjään bananikuorenkin lattialla. Hyi, että sinun. Mikäs tämä on? Mikä ihme tämä on? Miks sulla on tällainen nukke täällä? Mielenkiintoista. Okei, hieno. Onko tässä vissi sun makuuhuone? Niin tätä kuuluu se vessa. Mahtava vessa. Huhuhuhuhuhuhuhui! Mitä naapuri jätkä? Naapuriäpää! Mistä mä pääsen pois? Naapuriäpää! Moro! Ui, että! Ei! Naapuri. Ei. Ei. Minähän en periksi anna. Kyllä minä tuolta naapurin kotoa jotakin löydän. Kyllä mä jonkun syyn löydän, että miksi mä koko ajan yritän tunkeutua sinne ja viedä meidän naapurin tavarat. Mä muuten vien naapurin autoa tästä mitenkään. Halloo! Se on vissiin lukossa. Hyvin ikävää. Sulla on vieläkin nää karhuraudat täällä. Naapuri! Mitä ukkeli? Moro! Mä otan sun penki. Mä tarvitsen sen huonekaluja. Mä otan sen banaani. Mä sun banaania haluan. Mä otan sun penkin. Mä otan sun taulu. No nyt mulla on uusi taulu. Kiitoksia naapuri. Oli hyvä tehdä tällaista naapurin tuttavuutta, mutta mulla on sun taulu. Ei tarvitse tulla hakemaan takaisin. Miksi mä pääsin pois? No niin, nyt mä pääsin pois. Mä arvostan tätä lahjaa. Kiitoksia taulusta, mutta tää taulu on nyt minun. Mä oon tätä seinällä jotenkin. Tää taulu. Mä hetken katsotaan, mä kellon naapurin. Älä tule tänne, kuule. Tämä on minun tontti, niin sinä pysyt siellä. Tää mä näköjään naapurin banaanikin, jonka mä pystyn syömään. Se oli näköjään naapuri päättänyt myrkyttää sen banaani. Eikä ei ollut. Mitä ihmettä? Miksi mä lensin? Hei naapuri! What's up man? Mä tarvitsen lisää huonekaluja, joten... Okei, eli se naapuri oli myrkyttänyt sen banaani. Ei kannata syö mitään tältä paikasta. Okei, eli täällä oli tää vesi... Sulla on hai siellä sun vedessä ja mulla kaatu peli. What? No niin, ja mulla tosiaan kaatu peli tuossa äsken, mutta ei ennen kuin mä ehdin nähdä, että meidän naapurilla on hai. Hai sen talossa. Meidän naapuri taitaa olla melekonen keräilijä meinaan. Mutta joo, nyt me tiedetään, että siellä on pikkuinen vesivahinko ja vähän haita ja kaikkea muuta jännää, niin sehän on vaan hyvä juttu, nimittäin nyt me tiedetään, mitä meidän pitää välttää. Mutta me tullaan taas naapurin kotiin sisälle. Me laitetaan lämmöt naapurilta kiinni, koska me ollaan niin ystäviä ihmisiä. Ja nyt tällä näköjään toimii valot. Eikö toimii täällä valot? Kai, ehkä. No en mä tiedä, että naapuri varmaan tulee katselemaan, että mitä tuolla tapahtuu. Niin me mennäänkin, me ollaan sen verran ovelia, että me kierretään tätä etuovesta sinne sisälle ja katsotaan, mitä me löydetään. Koska mä tiedän, että tällä naapurilla on jotain hyvin hämärää täällä sen kämpässänsä. Mä vaan tiedän sen. Olisiko sulla tää? Sulla on vissiin kaksi ruohonleikkuria. Sulla on vasara. Mahtavaa, voin mä käyttää tätä mitenkään. Enpä taida voida. Mikäs tämä on? Open. Okei, niin tällä saa vissiin tämän oven auki. No niinhän sitä voisi kuvitella, mutta ei näköjään auennut, joten jännä juttu. Miksi tämä ovi on lukossa? Voin mä hakata sen rikki. En näköjään. Mä en ole näköjään niin törkeä naapuri, että mä lähtisin tämän murhanhimoisen jätkän taloja rikkomaan. Miksi sulla on hauta täällä? Miksi sulla on hauta sun talossa? Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Miksi? Sä oot haudan joku ihmisen tänne sun kämppääs, jos syystä X. Mahtavaa. Mies sulla on täällä? Mä en saa auki tuota jostakin syystä. Okei, sä oot mennyt hautamaan kuin ihmisen tänne. Hieno homma. Ihan normaali naapuri näytät olevan. Noin. Oh, taas kuuluu. Toivottavasti se ei kuulu, kun mä juoksin täällä. Onko mulla mitään asioita, millä mä voisin suojata itseäni ennen kuin tuo hullu mies tulee ja hakkaa minut tänne? Ei ilmeisesti. Täällä ei tällä kertaa jo vettä. Jotenkin sementoitunut tuo lattia. Mielenkiintoista. Mitäs täällä? Sulla on luokkahuonekin täällä. Hieno homma. Päästä nyt menemään ennen kuin mä kuolen.
Mä haluan tänne yläkerran. En mä näköjään vähän yläkerran. No niin, meillä on hissi tullut näköjään tänne perille. Ja täällä on tää huone, missä on reikä lattialla. Mutta mitäs täällä löytyy? Täällä on tää reikä lattialla, että kun meillä on sen verran jekku ukko, että me saatan välttää tuo reikä. Ja näyttää siltä, että meidän naapuri on tahallaan mennyt tekemään reijän lattiaansa. Oho, siinä on meidän naapuri. Sulla on vasara kääs. Miksi sulla on vasara kääs? En tiedä, mutta mä haluan käyttää sun hissiä, koska voi. Lähetäs kakoskerrokseen. Miks sitä toimi? Menee. No ei sit. Jaha! Se ei näköjään kestänytkään niin. Se ei näköjään mennytkään niin hyvin kuin mä olisin halunnut. Huhhuh. Se naapuri on aika nopea. Se tuntee oman kämppänsä. Yllätys, yllätys. Mä haluan vielä kerran kokeilla katsoa, että mitä me löydetään tältä kämpästä. Sen jälkeen voitais tämä video lopetellaan. Mutta tällä kertaa mä oon tällaisia juoksia, nopeita ukkoja, että me ei juosta tää talo läpi, koska me tiedetään jo vähän, että mistä täällä on kaikennäköisiä juttuja. Ja tää ovi on näköjään tukittu toiselta puolelta. Mahtavaa, mielenkiintoista. Tästä TV:stä tulee ääntä, mutta ei mitään muuta. Meidän naapuri ei oo vittinyt jostakin syystä ostaa kanaviansa. Jaha, naapuri ei oo vittinyt ostaa kanavia, kanavapakettia TV-seensä. Mitä naapuri, minä oot menossa? Mä oon täällä, haloo, ukko, jaha, okei, moi. Olisiko mulla vähän vinkkejä? Mä haluaisin leipoa kakun. Ei näköjään, sä rikot sun ikkunassa, että sä tulet kertomaan mulle jotakin jännää. Ei sitten, hei. Miten mä pääsen sun autotalliin? Oho, sä näköjään tuli sitä samasta ikkunasta takaisin. Jos mä hyppään tästä, niin mä kuolen. Mutta naapuria ei kiinnosta. Okei, se tapahtuu vielä jotakin. Okei, tää on tää juttu, kun se naapuri menee tappamaan jonkun autotielle. Okei, hieno juttu. Mutta joo, hei, tähän on pikkuhiljaa hyvä lopetella tämä Hello Neighbor-video. Jos te piditte tästä videosta, jättäkää ihmeessä tykkäys tälle videolle, niin se näyttää, että te haluatte nähdä jatkossakin lisää Hello Neighboria. Ja jos teillä heräsi mitään sanottavaa, kommentoitavaa, niin jättäkää niitä kommentteja ihmisiä sinne videon alapuolelle kommenttilootaan. Kyllä. Ja jos et ole meikäläisen kanavaa vielä tilanneet, niin kannattaa ottaa se pistää tilaukseen siitä tilaa napista. Niin pysytte perillä meikäläisen uusista videosta sitä mukaan, kun niitä tänne meikäläisen kanavalle tulee. Mutta joo, loppusana tähän vielä, että mielenkiintoiselle pelille vaikutti. Kyllä tuo naapurin näköjään osasi vähän ansotella niitä paikkoja ja sulkea ja lukita niitä paikkoja, missä mä olin aikaisemmin käynyt. Joten kyllä tuo näköjään jotain jotenkuten oppii siitä, mitä me ollaan mennyt tekemään. Mutta ties mitä kaikkea muutakin tässä pystyy tekemään, että saa nähdä, aika jännälle pelille vaikuttaa jo tässäkin vaiheessa, vaikka hyvin keskeinen onkin. Mutta en nyt aleta lätisemään sen enempiä, lopetetaan tätä video tähän, joten hei, pidemmittä puheitta, se on Glyffi, moro!